20. joulukuuta ja kehittiä on tullut ja kiintokalusteet. Tästä kun katsoo, niin onhan tässä näitä. Tästä kierretään vielä tänne nurkan taakse kahtamaan. Ihan on riittävästi. On tässä roudaaminen ylös, että tässä on noin kylppäri ja tai kylppärin kodinhoitohuoneen kalusteet ja keittiö ja eteiseen vähän sen jalasta makuuhuoneisiin kiintokalusteita. Paljon on kalustetta. Niitä päästiin jossain koti ylöspäin roudaamaan.